Juha, sä lupasit kertoa ajatuksistasi, mitkä heräsi siinä kohtaa, kun sä olit ilmeisesti seuramatkalta tulossa takaisin lentokentälle. Koska niissähän ne rituaalit on aina hirveän samanlaiset. Siinä kerrotaan, että okei, että nyt sitten saamiemme tietojen mukaan, niin lentokone on ajallaan ja lähti ajallaan ja sää Suomessa on tällä hetkellä sitä ja tätä ja tota. Ja sitten nyt kun päästään tuonne lentokentälle, niin siellä lentokentällä teitä odottaa sitten, on vastaanottotiskit 23, 24, 25. Ja tota, jos on jatkolento, niin menette sinne ja sen jälkeen sitten menette passin tarkastukseen ja sitten siinä on semmoinen ja tämmöinen. Ja sitten mennään sinne ulkomaanhalliin ja sitten odotetaan ja sitten lopulta lentokoneessa ja lennetään kotiin. Ja lentokoneessa sitten katsotaan elokuvaa ja syödään lihapullia ja käydään paskalla ja niin edelleen. No, nyt musta olisi paljon jännempää, kun olisi sitten se, että kerrotaan, että okei, että siellä on vastaanottotiskit 3, 4 ja 5 varattu meille suomalaisille. Finnairikone on ja pitäisi... Mistä maasta lähdetään? Ihan mistä vaan? No otetaan tällä kertaa, että me lähdettäisiin, otetaan vaikka Marokko. Marokko kuulostaa hyvältä. Marokosta olla Agadirin kentällä. Mä en edes tiedä, onko Agadirissa kenttä. On. Okei, no otetaan Agadirin kenttä ja... Ja siellä on sitten teitä odottaa, tässä on nyt kiva, meillä onkin bussissa on eri-ikäisiä, on lapsia, on aikuisia, on vanhuksia, niin meillä on siellä on sitten, siinä on passin tarkastuksen jälkeen on sitten tämmöinen ihan pikku rituaali, paikallinen marokolainen rituaali, että täältä kukaan ei vie, kuten olette varmasti huomanneet täällä viikon takia, te jotka olette olleet pidemmän aikaa, niin täällähän pystyy ostamaan erilaisia huumausaineita niin helposti, niin se on ihan semmoinen, kun otatte sen rennosti, niin se on helppo homma. Lapsille se tehdään yhdellä sormella, aikuisille kahdella sormella ja vanhuksille tietenkin, kun jo ikä on tehnyt tehtävänsä, niin kolmella sormella. Katsotaan vain, että homma on kunnossa, mutta sitä ei kannata jännittää, vaan... Eikä missään tapauksessa kannata yhtään laittaa vastaan. Eli mitä rennommin sen ottaa, niin sitä helpommin se menee. Itse asiassa vielä samanlainen, että tiedätkö, kun on tämä topspin, mikä on tuolla Linnanmäellä, kun se ampuu sut sinne ylös, niin se ottaa samalla valokuvan. Joo. Niin sehän on semmoinen, että kun ne suomalaiset turistit menee siihen, niin siinä kohtaa, just kun se survastaa ne sormet sinne hanuriin, siinähän on kolme samaa aikaa. Niin. Se nappaa kaikista kuvan. Niin sinne mahdollisuus saada koko perhe. On. Ja sitten sen jälkeen, kun sä meet sinne odotusaulaan, niin sinne tulee ne kuvat. Joo. Sä voit ostaa sieltä. Ihan samalla tavalla kuin Loran parkka. Ja sä voit lähettää kortin siitä vaikka mummille. Että mitä muuta kuin laittaa vaan perkon taakse. Minkä takia lähettää mummille kuva, kun mummistahan on olemassa siinä. Mummi on matkassa mukana. Aivan. Mutta tommonen palvelu olisi ihan ok. Joo, toi on hyvä. Toi on hyvä. Eli itse asiassa ei mitään kamerapuhelin hölmöilyä, vaan sillä tavalla, että siihen laitetaan esimerkiksi siellä... Sellainen pieni paimenpoika tulee lampaan kautta ottaa valokuvan. Joo, ja sitten siinä vaikka sillä tavalla, että sä nojaat siihen pöytään ja siellä on se tullimies, paksusorvinen tullimies siellä takana, niin sulle pannaan vaikka joku tommonen hyvin trooppinen lintu tuohon olkapäälle, niin sit saadaan niinku pärikäs kuva, että näkee, että on otettu ulkomailla. Samalla kun sä menet Siljalainin laivaan, niin siellä taustalla on semmoinen niinku kaari, missä lukee Agadir. Agadir. Welcome to Agadir. Tai se sitten, siihen voisi tietysti aina niin, että mistä maasta on kotosi, niin sitten olisi vaan ihan vaan terkkuja perseestä. Näin. Eli mä olin tämmöisessä sukujuhlissa ja... Siis sä olit sun vaimon isoäidin syntymäpäivän juhlissa. Joo, ja siis... Siis onko sun vaimo on 20 vai? 15. Okei, no mä ajattelinkin, että mikä jalkavaimo. Joo, mutta... tää iso mummo täytti 40. Niin, siis tää on tää sun Vietnamin suku. Joo. Ei kun Agnekselle ihan lämpimät onnittelut vielä kerran. 85 on... Ja kiitos ja anteeksi. Joo, sä tunnet mun poikani Justuksen. Justusherran, tietenkin. Ja te kaksoset tunnutte olevan... semmosia, että teillä on aina vähän kujen mielessä. Totta kai. Kun me mennään sun kanssa syömään, niin mikä on yleensä se mun ensimmäinen kysymys, kun me mennään sinne ravintolaan? Onko tää... Laktoositon kautta gluteeniton. Yes. No nyt tuolla oli valtavan hienot tarjoulut. Siellä oli kakut, missä oli pienet kyltit, eli oli sokeritautisille oma, että oli sokeriton, sitten oli gluteeniton, vähän laktoosinen, maidoton ja kaikki nämä. No niin. Ja nyt sitten tämä Justus, kun niissä oli pienet hienot kyltit.
Niin hän sitten ajatteli, että hän pikkusen nyt sitten uudistaa. Ja tota, nyt nähtävästi kävi niin, että tota, hän kävi vähän vaihtamassa näitä kylttien paikkoja. Joo. Ja tota, mähän en yleensä ole tämmöinen makeen ystävä, mutta sitten mä ajattelin, että hei, nyt on, on niin herkullisen näköinen ja tehty vähälaktoosinen gluteeniton kakku, että tota mä en voi olla maistamatta. Ja se oli taivaallisen makusta. Ja minä, joka yleensä en makeita ota, niin siis santsasin. Kaksi palaa. Ja tota, porukkaahan siellä oli, kato, tämmöinen 85-vuotias rouva, niin hänelle ehtii tulla jo valtava määrä pelkästään jo perhettä ja sukua, plus sitten ystäviä. Porukka oli paljon. Mutta tämä oli semmoinen paikka, missä oli vain yksi vessa. Ja tota, ensiksi mä ajattelin sitä, että onko joku panna radion päälle täällä, joka ei ole vaan niinku kanava kohdallaan, kun kuuluu semmoinen niinku, semmoista kohinaa. Semmoinen... Ja sitten mä ajattelin, että ei vittu, sehän tulee mun mahasta. Joo. Ja tajusin, että nyt on isivuorisen masussa jotain. Ja sitten se seuraava plumpsahdus olikin jo sitten semmoinen, että tota, ihan pikku hetki. Hetken kuluttua tuun takas, käyn äkkiä tuossa vaan. Ja tota, mä ajattelin vaan, että se on pitkä piero ja tota, siinä, kyllä siinä siis oli siinä pierojakin joukossa, mutta sitä tuli paljon. Eli siis tota, mä vihdoin viimein sitten pääsin sinne vessaan ja tota, mä totesin siitä hien heittämisestä, että et tota, nyt on fiksumpaa, niin mulla oli semmoinen pellava puku, niin joo, mä otin eka sen takin pois, mutta sitten mä huomasin, että et ei hitto, että on parempi ottaa myös tää paita ja solmio. Eli mä olin yläkroppa paljana. Ja sitten mä huomasin, että et, siis niin oudolta kuin se tuntuu, mutta siis se paskahäntä oli niin kauhea, että mulla alkoi jalat hikoa, jolloin mä otin myöskin ne housut pois. Ja sitten mä totesin, että sukat kannattaa ottaa vekeen ja kengät ja myöskin sit mulla oli semmoset Asterix-kuvioiset bokserit, niin kaikki. Ja mä istuin siis alasti siellä pytyllä. Sä istuit siis alasti 85-vuotiaan Agnesin synttäreillä? Kyllä, vessassa, koska Justus oli vaihtanut näitä kylttejä. Ja nyt kun nämä muut vieraat oli joutunut tämän saman konnuuden uhriksi, niin yhtäkkiä siellä on hirveä jono siellä oven takana. Ja tota, kyllä mä kuulin, että siinä oli muutama jäkkämpi rouva ja herra, niin tota... Heillä ei rupa-osasto tota pitänyt ja nehän tuli niihin Dressmannin kesäousuihin, niin että paukahti. Jostenka tässä vaiheessa sinne sitten tota, tämän paikan huoltomies tilattiin paikalle ja hän tuli ja sitten ruuvasi tota, sen oven irti. Ja mieti mikä fiilis, katso, kun siinä on tota 40 semmoista... tuskasta hikistä ihmistä, jalat ristissä seisoo siinä oven takana. Meikäläinen istuu alasti siellä pytyllä, parimetrinen kaljujätkä. No, sitten tämä äijä kysyi... Et sä et kerin ylös, no, sitten rupesi irrottaa. Niin. No en tietenkään, kun mä pääsin sitä torttua koko ajan sinne, mitä sinne nyt tuli. Koen, mä en kestä maitoa ollenkaan ja enkä näitä asioita. No sitten kysyi, että onko kaikki ok? Sitten mä kysyin, että no näyttääkö siltä, että kaikki on ok? Niin tämä oli sitten kiva tämä, kato kun sitten se haju oli niin hirveä, niin hän ei ruuvannut sitä ovea takaisin, jolloin mä olin tietysti tämmöinen niin kuin happy hour -meininki silleen, että ovi auki, istun siellä alasti siellä nämä mun pellavainen puku rytettynä siihen lattialle ja tota... Pääsin siellä. No sit mä ajattelin lopulta, että en mä nyt, se on ihan sama asia, että kun se ovi oli ruuvattu irti, niin tota, en mä ruvennut sitten siinä tota, niin mä kävelin alasti sieltä sit ulos. Ne mun kamat kainalossa ja kävin kiittämässä. Mä sanoin, että kiitoksia, oli hyvät juhlat ja sahti oli hyvä, vaikka mä en sitä maistanutkaan. Ja Justus, tuus tänne näin. Ja sit mä mentiin Justuksen kanssa siihen lähimetsään ja Justus saati ihan itse valita tota semmoisen piiskan. Ruotsin prinsessa Victoria. Mm-hmm. Hän oli meinaan tullut Kilpisjärvelle käymään, ja tota, mikä mulla naurattaa eniten, on tää Iltalehden otsikko. Pieni kypärä ja tylsät sakset kruunasivat prinsessa Victorian 3-tuntisen vierailun Kilpisjärvellä. Liian pieni kypärä. Liian pieni kypärä. Hänellähän on aika sakset. Pitkä leuka. Että oliko sen takia, ei ollut löytynyt Kilpisjärveltä semmoista kypärää, mihin hän olisi mahtunut leukansa kanssa. Muuten huhu kertoo, että aikanaan kun Elisabeth Rehn oli puolustusministeri, niin hänellehän sai Hornetilla kyytiä. Et
Siis tämmöisellä kanan siivellä vai? Ei vaan, vaan ihan lentokoneella. Hänen otettiin kyytiin ja kaveri oli sitten jonkun silmukan vetänyt ja sitä ei kai sitten ihan noissa lehtikuvissa eikä TV-kuvissa näytetty, kun avattiin tämä visiiri, niin se oli niin kutsutusti pyttytuomio ollut. Mieti vähän sitä lentäjää, kun niillä on kuitenkin mikkiyhteys ja sä vedät hirveä spiraalista yhtäänkin kuuluu. Siellä on puolustusministeri selän takana silleen, otetaanko vielä 10 kilsaa ihan luotisoraa ylös. Kuuntele mikä jälkipoltto. Nyt menee äänennopeus hajalle silleen niin kuin yrjötä takaraivossa. Niin mieti, kun sulla on siellä siis niin kuin 3 desi yrjöä ja semmoinen 12 G:tä tulee tämmöistä sivupainetta joo. Yhtäkkiä, niin sitä saa nimittäin topsipuikon työntää aika syvälle ennen kuin ne on korvat tyhjät. Joo, anteeksi, mä en kuule nyt mitään kysymyksiä, kun mä oon korvat niin tänne oksennusta. Mutta sä kerroit tässä lähetyksessä aikaisemmin, että sä olit eilen kyynel silmäkulmassa kimaltain, joo, katsonut jotain TV-ohjelmaa naisista. Joo, 4D-dokumentti eilen oli aiheena Karvaiset naiset, ja siinä naiset näytettiin erilaisia tyylejä siitä, kun he poistavat näitä ihokarvojaan, erilaisia brasilialaisia vahauksia ja muita. Ja mihin aikaan tämä tuli, miltä kanavalta? Tämä tuli eilen 4:lta, hyvin vaikea lähteä sanoa, 9 siinä nurkilla. Mm-hmm. Ja sitten naiset heitti siinä niin kuin ihan tosissaan, että eikö miehet ymmärrä, niin kuin, että kuinka paljon me joudutaan kestää tämän jutun takia, että tämä sattuu ihan törkeästi. Ja siinä otettiin jopa iso varpaan karvoja pois ja kaikkea muuta. Okay. Ja nämä naiset oli ehdottomasti niin kuin sitä mieltä, että he halusivat itsekin olla karvattomia, että he tykkäsivät siitä. Mutta kun he sanoivat, että he ajattelivat, että miehet ei tiedä, miltä se tuntuu, niin mä oon nyt ottanut, mulla ei varsinaisesti mitään vahausta ole, mutta mulla on siis Jeesus-teippiä, ja yes, jokainen tietää, että tää on nyt vahvinta teippiä, mitä vaan voi olla. Tunnetaan myös nimellä roudariteippi tai ilmastointiteippi. Ja mä ajattelin, että vaikka mä mitenkään maailman karvanen oon, mutta toi vatsan alue on aika herkkä. On. Ja mulla on tässä navan alla näitä karvoja. Niitä kutsutaan munakarvoiksi. No mennään siitä vähän alaspäin, mutta sä tiedät. Niin mä ajattelin, että mä nykäsen Jeesus-teippiä oikein kunnon siivun tohon noin. Ja sä saat toimia tuomarina ja nykästä se veksi. Niin mä ajattelin vaan, että katsotaan, että tuntuuko se nyt sitten yhtään. Mä voisin ensin vaan pukeutua tähän nyt, kun sä vedät kalsareita alas, niin tähän mun asbestiasuun. Ei, tää on nyt taas niitä yksi juttu, missä mitään järkeä. Mutta siis sanotaan, että tää on yksi juttu, mitä en ole koskaan. Toki pidän itseni hyvin siistinä, sitä en tarkoita. Mutta ajattelin nyt kokeilla tämän tyyppistä. Sanotaanko näin, että se mitä mä nyt näen, niin syytä olisi. Okei. Laitetaan nyt tästä näin. Mä otan tästä, itse kukin kuulee, muutaman siivun. Mä valitettavasti pahoittelin, jos tässä mikki juttu menee. Paanko mä nyt vähän tähän päälle? Mä paan nyt näihin karvoihin. Niin, laita 2 niitä päälle, kai. Okei. Laita ton vielä toisen siihen. Noniin. Tolleen. Tää nyt jos joku tulisi tänne studioon, niin voisi saada pikkusen väärän käsityksen, mitä me täällä puuhastellaan. Noin, mä toi vielä siihen. Niin. Noin. Nyt, mä en tiedä, pitäisikö mun ottaa jonkin tyyppinen kapula suuhun. Koska mitä sä itse veikkaat ennen tätä tapahtumaa, että mitä tässä käy? No mä siis nyt kun mä katson tätä vähän punakkaa, arkaa ihoa, että kun mä nykäsen nämä teipit tästä irti, niin mä veikkaan, että tää ei tunnu hyvältä. No mut, ootan mä siirretään mun mikin, tai otetaan, mä otan tästä toisen, mä paan tän siihen holleelle, niin kuuluu ääni. Yes. Näin. No niin, nyt ollaan ensimmäistä kertaa urani aikana olen äärettömän lähellä miehen genitaaleja lähetyksen aikana. Ok. Sitten ei muuta kuin Juha, omaa vapaa tyyliä, kun tuntuu siltä, niin anna mennä. Okei. Okay, NYT. Kylläpä tuli muuten. Tämä näyttää ihan turkisrukkaselta nyt tämä teipin palanen. Ai saatana. Joo. Lähtikö iho mukaan? Meidän se ainakin tuntui siltä. Siis mä pelkäsin, että lähti Essu mukana, mutta ei sentään. Onneksi mä en laittanut liian alas tätä. Onko tämä nyt se, missä kohtaa pitäisi laittaa tämä F? Kato, eikö ole muuten hienoa, että pääsiäinen tulee? Jos sulla olisi vihreät munakarvat, niin joku voi luulla, että tämä on tuommoinen rairuoho pensas. Hoho, noin. Sä lähetit jonkun viesti mulle jossain kohtaa, että meinasin äsken kuolla. Jade meni juttelemaan motoristijätkälle. Se oli karmea tilanne. Silloin kato semmoinen, siis se oli valtava. Siis kumpikaan meistä ei ole iso. Me oltiin niin kuin, siis ei hän ollut niin pitkä kuin me, mutta hän oli, se alkoi siis esimerkiksi kasa.
No hän oli semmoinen kasan, esimerkiksi niin kuin tämä niska. Joo. Se alkoi tästä päälaajalta ja päättyi tuonne persereijän yläreunalle. Joo, no, semmoinen valtava. Semmoista kyhmyä. Joo. Ja tota, hänellä on nenärengas. Joo, tämmöinen härkärengas. Härkärengas ja ihan täynnä tatuointeja. Ja se oli valtava, siis se oli semmoinen, tiedätkö, niin kuin uskomaton järkkä. Ja mä näin jotenkin niin kuin sit olemuksesta. Ja no, mulla on totta kai, mulla on itse suora vaisto. Vaikka mä tajusin, että mä saatan olla häntä puoli metriä pitempi. Mutta toi äijä painaa mua niinku 50 kiloa enemmän, ja toi on ihan mutta varmasti. Mutta oliko se niinku lihasta vai oliko se vaan niinku... No se oli lihasta, jonka päällä oli tota 15 senttiä läskiä. Mutta joka tapauksessa se oli, siis sä näet ihmisestä, että toi on hardcore osasto. Ja siinä se söi, ja mä olin menossa, mä ohitin hänen pöydän, ja mä niinku vaan vilkasin, niinku, että huhhuh, että tossa on niinku, tossa on rankan näköinen äijä, ja tota, heti käänsin katseeni sit pois, että mä ajattelin, että turha ruveta ottaa tommosen kanssa niin kuin silleen. Ja tota, no meidän pöytä oli sitten siellä, mistä niin kuin tavallaan poistuttiin siitä ravintolasta. Et jostain syystä aina hovimestari ohjasi silleen, että meidän pöytä oli aina se, mistä pääsi mahdollisimman nopeasti ulos ravintolasta. Mä en oikein tiedä, miksi näin. Ja tota, sitten ollaan siinä syömässä, kun yhtäkkiä Jade-tytär osoittaa sormella, sen silmät on, että sehän on niin kuin harpila, just semmoista harpilaan vedetty pyöreät pallot, niin kuin ja se osoittaa sormella niin kuin silleen, että isi, kato ton miehen jalkaa. Sitten mä käännyn vilkasen, mä näen, että se on se sonni, joka tulee sieltä, jolloin mä oon niin kuin silleen, että apua. Siltä mieltä tuli sieltä lahkeesta. Ensinnäkin se jalka, joka oli normaali, siis se pohja oli semmoinen, tiedätkö, niin kuin suomalainen joulukinkku on niin kuin ihan naurettava possurulla sen rinnalla. Joo. Siis se oli valtava se. Sitten oikeasti alasta tulee semmoista niin kuin rautatiekiskoa, pötkö. Joo. Ja sitten siinä on samankokoinen kenkä, kun on siinä toisessa jalassa. No sitten mä oon niinku sydän silleen niinku tum-tum, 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 kun tää mun pikku tyttäreni osoittaa sitä silleen, ysi, kato ton miehen jalka. Jolla mä sanon Jadelle, niinku sit, että älä kato sinne, anna nyt olla. No luojan kiitos, no kato, sitten kävi niin, että justusherra. Innostui siitä jalasta. Justusherralla oli, just hän oli syömässä jälkiruokaa. Eli hänen suuri espanjalainen suosikkinsa on päärynä, jolloin hänellä jäi niinku jäi ne pikku torahampaat siihen päärynään kiinni. Jolloin luojan kiitos tämä rengasnokka ja hänen lähes samankokoinen rouvansa, ne nauro aivan katketakseen. Ne nauro aivan hulluna näille justuksille, jolloin päärynä tota, jäänyt suuhun, kun se tuijottaa sitä rautatikkua, joka tulee sieltä jalasta. Just. Seuraavana päivänä tapahtui tämmöinen, että tämä sama pariskunta oli, mä olin pitänyt sitä hirveän saarnaa. Tajutsä Jade. Se oli näin lähellä, että koko meidän perhe olisi kuollut. Että sä et enää ikinä mene osoittamaan tuommoista miestä. Että vaikka sit vittu kasvas tikkuja mistä, niin sä et niinku sano yhtään mitään. Että sä vaan jatkat syömistä, niinku on, vaikka silmät kiinni, mutta tota... Mutta niinku sä et enää osoittele ketään ihmisiä sormella. No seuraavana aamuna tyttäreni oli ottanut opiksi. Tää samainen herra tulla. Nyt voi sanoa klinkuttaa. Joo, konkkaa sieltä. Tota. Mä huomaan, että... Näit sä häntä kertaakaan muuten uimassa. Mä ajattelin, että menikö sen kiskonkaan pohjaan? En. Se ainoa kerta, kun hän meni uimaan. Hän ei tullut lainkaan takaisin. Niin tota, sitten oli tämmönen episodi, että yhtäkkiä taas jäde alkaa tuijottaa, mutta ei sano mitään. Ja sit hän sanoo äidillensä hyvin rauhallisella äänellä. Äiti, et sano sitten sanaakaan ton miehen jalasta. Suomi-opin maanantai-iltapäivää vietetään ja Jaajon seurassa edelleenkin Juha Vuorinen. Juha, me ollaan tehty paljon tyhmiä juttuja, mutta tota, en mä tiedä, onko tää tyhmä juttu, mutta tää on taas nyt sillä rajalla, että, niinku, että mitä järkeä on no päästää meidät tänne. Ei, mä sanoisin näin, että jos siellä on esimerkiksi tulevia radiotoimittajia tai toimittajia yleensä, niin tää on erittäin hieno esimerkki siitä, mitä on tutkivan journalistin työ. Eli me lähdettiin nyt, kun tätä sun näytönsäästäjähommaa selattiin, eli siis itsetyydytyksen SM-kisat käytiin vuonna 1981, jotka Kalle Lehti sponssasi, ja mietittiin, että olisi kiva saada sieltä joku langan päähän. Aivan. Sä ehdotit, että otetaan voittaja, mä sanon, että voittaja on ehkä pikkusen liian... Siis ideahan on se, että nämä kaverit, tästä on 25 vuotta aikaa,
Tämä kuva, missä nämä on nämä veijarit, toisella viikset, toisella ei, molemmilla on äärettömän hauskaa. 25 vuotta on kulunut näillä ikää varmaan, hei nyt vajaa 70 tai jotain 6 femmoja. Niin mä ajattelin, että jos soitetaan ja kysytään, että sä haluat tietää, että onko kolmannella ollut katkera kalkki. Niin. Miltä tuntuu ottaa, että kun lyödään pronssinen käteen? Joo, ja sitten täytyy sanoa sen verran, että tässä äsken soitettiin numerotiedusteluun, ja tämä nimi kaivettiin sieltä, ja tätä kyseistä henkilöä ei löytynyt paikkakunnalta kuin yksi kappale. Joo, niin ei viitti, ei viitti ottaa tätä tähän ihan ääneen, mutta sulla on nyt se numero. Tuossa on numero. Mä otin sen ylös. Eli me soitamme nyt paraikaa siis tumputuksen SM-kisojen kolmoselle vuodelle 81. Toivottavasti ei vastaa omalla nimellä. Niin. Niin tai niin. Sovitaan, että käytät etunimestä vaan eka kirjaa. Joo. Joo, että ei sanota koko etunimeä. Ei. Tämä on kännykkänumero. Onko, halo? Onko P. Leppänen? Tässä on Radio Suomi-popista Juha Vuorinen ja Jaajo Päivää. Joo. Hallota, hallota. Tuliko? Joo. P. Leppänen löytyy sieltä. Kyllä. Tämä tulee vähän yllätyksenä tämä meidän puhelu, mutta jos otetaan ajassa vähän taaksepäin, niin tasan tarkkaan 25 vuotta on kulunut semmoisesta hienosta urheilusuorituksesta, mikä on aikoinaan kirjattu ylös. Oletko sä ikinä itse kilpailu SM-tasolla? No en oikeastaan, en mäkään urheilija. No me kuitenkin, meillä on vähän toista tietoa tästä. Me nimittäin tässä näin internetissä pyörittiin ja löysin täältä vuodelta 81 tämmöisen runkkauksen Suomen mestarin kisat. Kalle on sponsannut nämä. Mä en ihan tarkalleen tiedä, missä oot, mutta kaveri on tullut kolmanneksi näissä kisoissa. Ajalla 0:33:05 ja näin minuutteja vaan sekunteja. Se on huikea. Sulle lyötiin ensiksi kikkelikäteen ja sen jälkeen pronssinen mitali. Onko tämä mitali vielä tallessa? Helvettiä tämä on. Ei kun ihan oikeasti. Me ei olla sanottu sen kummemmin nimeä eikä mitään. Pitääkö tämä paikkaansa? Missä tuota saatu mun numero? No tossa numero, ihan numerotiedustelusta. Mut siis sä oot ollut näissä kisoissa? No. Vuosia on kulunut 25, että se ei nyt varmaan ihan muistuta, mutta mä kattelin tässä kuvasta, että oot varmaan tommonen 35-vuotias kaveri ollut jo. Vai olitko kavereiden kanssa vai yksin, vai oliko treenattu vai mitä? Kerros nyt jotain. En mä tommosia muuttaa. Siitä on noin aikaa ja. Muistat sä edes, että olit sä selvinpäin siellä vai kännissä? Ajan perusteella niin kyllä selvinpäin. Niin no joo. Toi huikea. Sen verran mä olisin vielä halunnut kysyä. Mä huomaan, että sä et tästä aiheesta mielellään puhu, mutta mitä sä funtsit ton 33,5 sekunnin ajan? No, mitä se nyt funtsitaan, että oikein muista sitä enää se oli, niin sitä on sen verran aikaa, että. No mutta hei, P. Leppänen, nyt on para-aika Torino-kisot menossa, että urheilumiehenä varmaan seurannut. Mikä se on semmoinen lempilaji? Kiinnostaako lumikouru? Kyllähän niitä tulee katsottua. Sen verran haluan kysyä, että onko sulla lapsenlapsi, että ootko sä mahdollisesti jo vaari tai ukki, että jos lapsenlapset esimerkiksi löytää tommosen kuvan ja huomaa, että siinähän on ukki pelkässä teepaidassa ja 33,5 sekkaa, niin mites luuletko, että on vaarin polvella jatkossa tilaa? No eipä tällä nyt oikein voi ylpeillä, että tehty mikä tehty, että letää eteenpäin vaan tässä. Että. Ja välillä ei. Vähän taaksepäin. Hyvä, joo. Maestrolle kiitoksia oikein paljon. Anteeksi, että häirittiin. P. Leppänen, kiitoksia. SM3 vuodelta 81. Mutta voisit joskus tulla opettaa Jaajollekin ton. Kyllä, ei muuta kuin Torinon kisoja seurataan ja jatketaan eteenpäin. Kiitoksia. Näin tehdään, joo. Hei. Hei. Vähän puheinen mies. Joo. Tämä oli muuten varmaan mun uran taas yksi semmoinen käännekohta. Tästä lähti alas. Joo, tästä. Joo. No, mutta ei mitään kyllä mitään väärää käytetä. Ei tehty. Mielestä. Folke West kertoi tällaisen tarinan. Me molemmat tunnetaan mies sen verran hyvin, että hänhän ei ole mikään kovin iso. Ja kiertänyt maailmaa. Mun täytyy sanoa, että mä en kyllä tunne niin hyvin, että mä tiedän, että Folke West ei ole kovin iso. Mutta fyysisesti, siis ulkomuodolta. Ei ole kovin iso. Okei, ja no nyt sitten Brasilia, niin sehän on semmoinen maa, missä on aika hurjaa porukkaa, eikö niin? Joo. No nyt, ootko kuullut mitään huhua siitä Folke Westin alkoholin käytöstä? En. No nyt jos mä kerron sulle sitä, että Folke West fyysisesti, mä en tiedä kuinka iso meisseli sillä on, mutta siis noin niin kuin muuten varreltaan ei ole mikään kovin iso. Ja sitten kun hän ottaa sitä soppaa, niin hän ottaa sitä sitten niin kuin kunnolla. Joo. Jolloin hän ei sitten varmaankaan ole kovin hengenvaarallinen vastustaja. En tiedä.
Joo, no, mutta hänellä kuitenkin nähtävästi jonkinnäköinen kello tai lompsa oli ollut matkassa. Hän oli ollut Brasiliassa, en tiedä ihan tarkkaan missä päin. Sopisi hyvin tarina esimerkiksi Sao Paulo, jossa muun muassa joka päivä ampumalla tapetaan 100 miestä. Ja hänet sitten ryöstettiin siellä. Mutta kuinka ollakaan kävi sen verran huono tuuri, että paikalliset poliisit olivat paikalla. Joo. Ja saivat nämä 3 ryöväriä kiinni. Okei. Okay. Jonka jälkeen he lähtivät viemään humalaista folkevestiä 3 ryöväriä putkaan. No tietysti folke varmasti tässä kohti oli vähän niin kuin pihalla, että ja minkähän takia. Ja he menivät putkaan, jonka jälkeen sieltä tuli paikallinen komissaario Sisu. Ja hänellä oli tämmöiset, tiedätkö, niin kuin pussihousut. Joo. Ja pitkävartiset kiiltävät saappaat. Vei putkaan nämä 3 kaveria, meni sinne mukaan, pani ovenkin ja sit alkoi kuulua ihan hirveä, ihan hirvittävä siis ryske ja pauke ja jytke ja ihan kamala kirkumista, semmoista aivan ja folkke tietysti ihan kauhussa, että kukahan siellä nyt ottaa kuokkaa. Nyt jollekin tapahtuu ihan hirveitä. Jonka jälkeen nämä 3 rosvoa tuli siellä tulossa. Terve! Terve! Se on sovitettu. Ja sakot on maksettu. No sieltä tulee sitten tämä verinen poliisimestari Sisu ulos. Joo. Ja alkaa riisua näitä pitkävartisia nahkasaappaita. Ja tarjoaa folkkeelle niitä. Ja nyt on sun vuoro. Humalainen folkke vesti. Joo. No hän näkee sieltä, että 3 semmoista myttyä siellä. Semmoista veristä myttyä siellä sellin lattialla. Ja folkke, joka nyt ei varmaan tekisi kärpäselkä pahaa. Ja hänhän oli sitten ollut, että ei missään tapauksessa, että ei hän halua mennä sinne. Ja ajattelee, että yhtäkkiä ne lyö sen luukun kiinni ja sitten antaa humalainen folkkeves siellä. Jos nämä yhtäkkiä heräisikin nämä erittäin kiusaantuneet ja mukiloidut. Ja sitten kuuluu edelleen se, ai. Ja sitten todella tulee nämä 3 veristä bandiittia pihalle sieltä. Kiitos. Ja sitten on se. Mutta miten, se oli siinä sitten? Joo, kun he ihmettelivät kovasti, että miksei folkki ottanut lainannut saappaita, kun hänellä oli jotut rantasandaalit jalassa. Ei noilla kukaan niin, pysty pottia. Tästä paat lainaat saappaita. 4/3. Komeeta. Folken tapauksessa 3/8. Niin. Sinne menin minä, Justus ja Jade. Okei, okay, kuulostaa. Kummipoikasi Onni oli jo käynyt. Kummipoikasi Onni taisi ottaa raitista ilmaa ulkona vaunuissa. Että hän oli täysin ulkopuolinen. Ja sitten meillä on semmoinen rituaali, että mä aina kerron niin kuin sadun sitten myöskin siinä. Mutta en mä siihen satuun nyt tässä puutu. Tai no oikeastaan niin. Miksei? Niin, kaikki tykkää saduista. No, okei. Okay. No sitten tässä kohti sit oli myöskin äiti tullut sinne saunaan. Mä kerron tämmöisen sadun, että olipa kerran isä, jolla oli 3 poikaa. Ensimmäiselle pojalleen hän sanoi, että sinä olet pojistani kaikkein komein. Sinulle minä annan kaikkein hienointa pukukangasta. Käy teettämässä itsellesi upea puku. Etsi itsellesi kaunis, varakas vaimo ja elä onnellinen elämä. Sitten oli toinen poika. Poikani, sinulla on leveimmät hartiat, sinulla on eniten voimaa. Sinulle minä annan parhaan kuokkani. Ja 10 hehtaaria maata, ja sinulla on voimaa kuokkia se pelloksi, alkaa viljellä sitä ja elää onnellinen elämä. Ja sitten oli 3. poika. Isä sanoi, sinä olet kaikkein omapäisi. Sinä teet kaiken aina oman pääsi mukaan, ja sinä et halua oppia mistään muusta kuin vain omista erehdyksistäsi. Sinulle minä annan 100 metriä etumatkaa. No, mä olin kertonut tämän sadun. Niin sitten mä kysyin, meitä oli siinä siis 4-vuodesta rivissä, niin kysyin sitten Jarelta, että no nyt jos sä ajattelisit, niin kuka isi olisi näistä pojista? Niin Jari sanoi, hänhän on täyden kunnalla syntynyt, hän sanoi, no se kaunein mies. Mä sanoin, että voi kun sä oot ihana, kiitos kulta. No sitten Justus, joka on varsin pieni kokoinen poika, ja mä oon taas näin isokokoinen mies. Niin mä kysyin Justukselta, että no Justus, mikä isä olisi niistä pojistani? Justus katsoi isiä ja sanoi, no, se vahva mies. Mä olet, voi, miten ihana. No sit mä katsoin vaimoani, jonka kanssa kohta olen siis ollut 10 vuotta naimisissa ja 13 vuotta yhdessä. Ja kysyin, että mikäs hänen mielipiteensä on. Niin hän totesi, että kultaseni, saat sen 100 metriä etumatkaa. Ihana! Eli ihana. Ketä mun näistä nyt pitäisi sitten uskoa? Niin. Niin, mä en tiedä.
vaikuttavia satuja? No, sitten me mentiin suihkuun. Aha, okei. Okay. Ja tää, meillä on se rituaali, että mä pesen näiden pelaavapäiden hiukset. Niin kuin silloin aina, kun säkin oot meillä, niin pesen mä sunkin hiukset. Munkin hiukset, ja kyllä. Laitan myös hoitoaineen. Kyllä. Niin sitten yhtäkkiä mä tunnen, mä oon siinä pesemässä Jaden hiuksia, kun ihan pieni käsi tarttuu mua tuolta genitaalista kiinni. Ja sitten kuuluu sieltä metrin korkeudelta pienen pojan äänelle, itillä on itopippeli. Ja sitten sitä tulee, että itillä on itopippeli. Ja sitten mä aina välillä otan sen käden sille, että hei Justus, älä viitsi nyt, isi pesee nyt Jaden tukka. Johon Jade sitten säästää, että isillä on iso ja kaunis pippeli. Ja sitten siinä vaiheessa mä just ajattelin, että okei, nyt mä haen mankan, koska tää on nyt sen verran hyvää kamaa. Mutta sitten mä ajattelin, että hetkinen, että okei, että Justus aloitti tämän. Jade jatko. Sitten mä katsoin Justusta, ikä 2 vuotta, ja mä vilkasin hänen jalkoväliinsä. Ja sitten mä jotenkin tajusin, että se, missä mä kasvoin niin kuin miehenä, itsetunto kasvoi 4 metriä, se kutistui yhtäkkiä, tiedätkö, silleen, että mä olin itse asiassa paljon pienempi mies sieltä saunasta poistuessa, kun mä tajusin, että se tuli 2-vuotiaan pikkupojan suusta, varsinkin kun mä olin katsonut hänen omaansa, ja hän oli aina välillä katsonut sitä omaansa, ja sitten vaan totesi, että isillä on iso pippeli. Mm. Ja nyt mä pahoin pelkään, että hän tällä hetkellä rallattaa leikkikoulun pihalla, että sitä samaa juttu. Meidän isin pippeli on yhtä iso kuin teidän isien pippelit yhteensä. Tosi kevä lähtee sitten tarhan kevätjuhlaan. Kevät, joo. Vuorisen Juhan kanssa tehdään nyt pikkujuttu. Kysymys kuuluu, Juha, oletko sä koskaan laittanut treffi-ilmoitusta lehteen? Olen, mutta en itsestäni. Et itsestäni, joo, vaan siis jonkun kaverin nimen. Jokkina, joo. Tyhmä teko kyllä. Tosi no, tyhmä. Okei. Mä löysin lehdestä tämmöisen pienimuotoisen treffiakuilmoituksen. Sanotaanko, että tässä on nyt sitten aika vaatimaton kaveri. Ja kaveri on laittanut sellaiset aika suorat sanat. Ja mä haluaisin tietää, että vastaako naiset tämmöisiin ilmoituksiin ollenkaan. Ja mä ajattelin, että soitetaan tälle kaverille, joka tämän ilmoituksen on jättänyt, ja kysytään siltä, että onko natsa. Sopii. Luenko mä tämän ilmoituksen nyt vai luenko mä sille, että se kaveri kuulee? Luetaan sille, että kaveri kuulee, niin hän muistaa, jos hän on mahdollisesti se juovuspäissä sinne laittanut. Niin. Okei, okay, niin. Kaikista hauski juttuhan on se, että jos tämä äijä... Mutta tämähän on Olavi niminen. Olavi. Okei. Okay. Ja tässä on kuva ja... On vielä talostakin kuva ja onko siinä autostakin? On autosta ja kaikki. No, katsotaan vastaako tämä veijari. Tämäkin voi nyt... Olavi tupla vielä. Niin jos tämä on sitten läppä, niin sitä ei koskaan niin. Halo. Se on Jaajo Radio Suomiopilta, erittäin hyvä iltapäivä. Mun seurassa on myös Juha Vuorinen. Onkohan siellä mahdollisesti Olavi? On. Kuuluuko Forssassa Radio Suomiop? Kuuluu. Okei, hyvä. Hei, minkä takia soitellaan sulle, niin sä oot jättänyt tämmöisen lehti-ilmoituksen, missä sä etsit itsellesi naisseuraaja. Mä ajattelin, että jos Olavi sulla ei ole ihan maailman suurin kiire, niin mä lukasin tämän ilmoituksen tästä ja sitten sen jälkeen mä kysyisin muutaman kysymyksen liittyen tähän ilmoitukseen. Joo. Selvä. Okei, kuuntele. Olavi on selvästi innostunut. On, Olavi innostui sieltä. Vapaa poikamies haluaa tutustua naisiin, jotka antavat perspillua monessa asennossa. Ensin voi laittaa kuninkaallisen viestin valokuvan kerran, tai sitten soittaa numeroon. Tämä on tämä numero, mihin me soitettiin. Sä oot kertonut vähän, Olavi, sun omista harrastuksista. Maalaus, podaus käsipainoilla, saunominen ja suihkussa käyminen. Autoilu, kalastus, retkeily ja pyöräily. Sä oot kertonut myös, että dikkaat 60-luvun musiikkia, motto on paras on ainoastaan vain kyllin hyvää. Viinaksi otat joskus lääkkeeksi ja olet sanonut, että naisen iällään näyllä ei ole merkitystä, kunhan on hyvän näköinen ja omistaa hyvät vitut. Tarkoitus asua yhdessä omakotitalossa vapaamuurareiden ja puutarhatöiden ynnä muun merkeissä. Vastaa, jos et ole mustasukkainen ja olet iältäsi 18-40V. Nyt mä Olavi kysyn sulta, että kuinka paljon sä olet saanut ilmoituksia tämän sun treffi-ilmoituksen myötä? No vielä ei ole tullut yhtään. Millä ihmeellä? Sä olit pannut kuvan ja siinä on nähtävästi sun torpastakin. Onko siinä auto? Mikä auto sinne? En tiedä, mutta hieno auto on. Mikä toi valkoinen on? Mikä auto sulla, Olavi, on? Mulla on Lada. Lada? Mutta toi on vähän vanhemman puolen. Sun pitäisi varmaan enemmän panna tätä Ladaa tuohon kuvaan, koska tosta ei ihan saa selvää, että mikä auto se on. Ja sulla on semmoinen juttu, että mä neuvosin sulle, toivottavasti otat tarpeeksi pitkähampaisen emännän, nimittäin jonkun pitäisi syödä, vähän lyhentää tätä ruohoa tuossa pihassa. Niin, mutta mulla on bensa loppu siitä leikkurista. No niin, no mut hei, kerro mulle, mistä sä olet tämmöinen oikein todellinen sanaseppo ja kauniskielinen kaveri, siis perspillua monessa asennossa. Mä en ole tämmöistä lausetta kuullut edes Juha Vuorisen suusta.
Onko tää, ootko sä syntyläisiä forssalaisia? On, kyllä. Ja se on teillä päin semmonen niinku suurin iltojen ilo ja viikonloppujen hupi toi perspillu. Kyllä, täällä sitä harrastetaan, just sitä. Okei. Mutta tota, ilmoituksia ei ole vielä tullut, joten tota, tehdäänkö vaikka semmoinen juttu, Olavi, että me jäädään jännittämään tänne näin, että miten herralla mahtaa käydä ja onnea menestys. Saadaanko me soittaa sulle uudestaan? Kyllä vaan, sopii. Ja jatkakaa vaan sitä ilmoitusta. Okei. Ilman muuta. Pannaan se nettiin. Nettiin pyörimään. Niin tota, mutta joo, mielellään. Ootko miten nyt käsipelillä hoitanut tämän homman siihen niin kauan kunnes? En. Sä säästelet itseäsi. Kyllä. Sä lataat siis. Hei, kiitoksia Olavi oikein paljon ja hauskaa päivänjatkoa. Kiitos. Hei. Hei. Mutta täällä on myöskin kahvin lisäksi... Erilaisia purnukoita sinappia. Niin, mistäs nyt tuulee? Sanotaan näin, sinappikausitehtaasta. Me puhuttiin eilen sinapista ja tota, se on itse asiassa saanut aika kivasti palautetta kuulijalta. Mm-hmm. Mä ajattelin, että voisinko mä lukasta Juha sulle täältä. Onko siellä joku best of? On. Siis kiitoksia ensinnäkin kaikille kuulijoille palautteesta. Se on mahtavaa, että se tulee. Mutta mä haluaisin täältä lukia. Täällä on Anu. Anu Oulusta kirjoittanut tällä tavalla, että kuuntelin töistä tullessani Suomi-iltapäivää. Järkytys oli suuri, kun pojilta alkoi tulla juttua sinapin laittamisesta kissan tai koiran takapuoleen. Vaikutti heistä hyvältäkin vitsiltä niin makeasti, ei poikia nauratti. Valitettavasti totuus on, että mikään eläin ei tuollaista eläinrääkäyksestä, eli sinappikäsittelystä nauti. Kylmä fakta on, että eläin voi jopa kuolla tilanteeseen. Ihmisestä en tiedä, hän on laittanut sulkeisiin. Mä kerron siitä kohta enemmän. Kannattaisi tuon ikäisten ihmisten jo hieman miettiä, minkä moista oppia nuorille ja lapsille antavat. Hurjimmat ottavat neuvosta vaarin ja kokeilevat tietämättä, mitä seurauksia kokeilulla saattaa olla. Kannattaisi juontaja ottaa hieman selvää ennen kuin puhuvat asiasta. Kehottaisin bruuttaamaan aurasinappia tuubillisen omaan suklaarusina ja miettimään sitten, että vieläkö naurattaa. Okei, eli nyt meillä on täällä purkit. Mutta siis mä tietysti ymmärrän häntä, että jos mä otan esimerkiksi peltohiiren, ja struuttaan sinne yhden kokonaisen tuommoisen 250 gramman tuubillisen Turun tulista. Niin taikka sitten mä sipasen ihan vähän norsun pakoputkeen jotain tosi mietoa niin. Kotisinappia. Niin onhan se nyt selvää, että se reaktio on eri. Mutta siis ensinnäkin mä en missään vaiheessa sanonut, että mä en ole yhdenkään eläimen pakoputkeen laittanut sinappia. Mm. Mä oon kuullut vaan tämmöisen storyn. Mutta nyt siis, nyt mulla on ekan kerran mahdollisuus. Hänen ohje oli siis se, että me toistemme. Kyllä, mutta mä haluan kanssa sanoa Anualle semmoinen juttu, että sä oot nyt Anu kuunnellut oikein huolella, koska mehän puhuttiin siitä, että tota, kuinka karmivia kokemuksia siitä oli. Mm-hmm. Me ei missään tapauksessa sanottu, että se olisi niin kuin jees juttu. Ei. Kyllä. Mutta olisiko nyt kuitenkin, otetaanko on, pökät? On. Me tehdään nyt semmoinen juttu, Anu, ihan sun mieleksi, koska kaikki iltapäivälehdet tekevät aina niin sanotun kinkun kanssa sinappitestin. Joo. Niin me tehdään nyt semmoinen testi Juhan kanssa. Mulla on täällä pöydällä auran sinappia, Anu, ihan sun pyynnöstä. Kuuntele Anu, mikä aukeaa. Noin. Juha vetää housut alas. Mulla on Turun sinappia niin mieto tavallinen kuin tulinen. Tämä on kylmä. Sitten ihan perus kotisinappi. Ja sitten yksi meidän kuulija, Raili, joka on kokki, hän kuuntelee tuossa alakeittiössä, niin on tehnyt ekstra vahvaa. Hän on kirjoittanut itse omin käsin tähän dynamiittia. Pannaan äkkiistä mulle, mitä mulla jäätyy pakarat. Nyt mä teen semmoisen jutun, että tehdään tämmöinen sinappitesti. Eli no mä nojaan tähän pöytään. Joo, sä nojaat näin, jos vähän levittää pakaroita, mä en halua sen kummemmin koskettaa. Mä otan tästä nytten aurasinappi lähtee, niin jos mä ihan... Se on kylmää, hei. Älä. Anteeksi. Ai. Noniin. Oota nyt. Polttaako? Rupeeko kipristelemään? No kyllä se vähän. Oliko tämä tulinen? Ei kun tämä on aika, tässä on itse asiassa valkosipuli. Tämä sattuu hei ihan oikeasti. Pyyhi pois se. Eikun ootas mä haistaa, että onko siinä valkosipuli. On siinä pieni. Mä pyyhkän se pois. Okei. Näin. Sitten mennään, nyt lyödään vähän kovemmat aseet peliin, nimittäin seuraavaksi Turun sinappi. Jätetään mietoja tavallinen hei, väliin, mä laitan tätä tuli. Mä paan sulle välillä, mä en. Onks noin? Oota hetki, mä vedän kans housut alas. Noin. Laita vaan napit, noin, ne aukesi okay. Siitä. Ja nyt mä... Noniin, eli mitä mä nyt laitan tänne? No, sä saat siis täällähän on jo. Ei, vedä, nykäse mulle siitä, niin kerta ja silaus, niin pattoi tulinen. Okei. Tulinen, mutta ei liian, El Mako. Ui saamari! Se oli ihan punaiseksi saman tien. Toi teki Eetua kyllä. Hei, siinä oli sinappitesti. Anu, me ollaan kokeiltu nyt tätä näin. Mä en tiedä mitä kissalta...
Näin jatketaan Juha Vuorisen kanssa iltapäivä kahvittelua. Nyt soitetaan Saija Palinille. Tämä nyt ei ole mun idea, vaikka mä oon Saija Palinin ollut koko ikäni ihastunut, vaan Juha, mitä sä haluat nyt tietää? Mä haluan sen tietää, että miten, kun sä oot nähnyt hänestä unen. Siis hyvin voimakkaita. Unen, jossa sä olet mahdollisesti jopa ejakuloinut tämän unen yhteydessä. Niin, että onko hän ehkä tuntenut Turun suunnalla? Mutta sä oot tutkinut näitä, että periaatteessa sun pitäisi tietää. Mun täytyy itse sanoa, että mua vähän jopa nolottaa. No niin, muakin, mutta ei tää ei tunnu missään. Älä nolaa. En nolaa. Jännää, jos se vastaa. Halo? Tässä on Juha Vuorinen Radio Suomipopista. Hyvää päivää. Päivää. Ja siellä on Saija Palin, eikö niin? Kyllä vaan. Mun on pakko soittaa sulle tästä meidän pikkulähetyksestä. Tuossa on Jaajo mua vastapäätä, nimittäin kun... Silloin kun me oltiin tekemässä VIP-seikkailua, niin mä tajusin, että sä oot hyvin herkkä nainen, eikö niin? Todella herkkä. Joo. Niin nyt kato, Jaajo on tämmöisellä ihmeellisellä dietillä. Eli hän syö jotain tämmöisiä ihmepillereitä ja juo pirtelöitä ja hän on laihtunut puoli kiloa. Puoli kiloa. Mahtavaa. Joo. Ja nyt tästä on seurauksena semmoinen, että hänen unimaailmansa on aika, mitä mä sanoisin, ehkä väkevöitynyt. Okei. Okay. Ja nyt sitten kuinka ollakaan, hän tänään avautui tässä, että hän oli nähnyt hyvin voimakkaan eroottisen unen, jossa sinä olit ollut mukana. Oi, mielenkiintoista. Joo. Ja nyt sitten koska tämä uni oli niin voimakas ja vahva, että hän tunsi sen, siis Jaajo tunsi sen fyysisenä vartalon vavahtamisina, ja lopulta niin, että hän ejakuloi. Niin, ihanaa, tosiaan kuulostaa kauniilta. Niin mä ajattelin vaan sitä, että onko mahdollista, että näin voimakas telepaattinen yhteys saattaisi jopa tuntua siellä sinussa asti. Eli oletko sä nähnyt mitään kummallisia unia? Tietysti mä ymmärrän, rakas, jos sun kohdalla sä oot kokenut ne painajaisina, mutta oletko sä nähnyt Jaajosta unta viime aikoina? No mä en nyt Jaajosta ole nähnyt valitettavasti unta, mutta kyllä mä viime yönä niin kun mä heräsin johonkin aikaan, niin se saattaisi olla kato joku tämmönen telepaattinen uniyhteys. Mutta siihen ei kyllä liittynyt mitään seksuaalisia tunteita siihen mun heräämiseen. Rapsutit tommoista valtavan suurta sikaa niskan takaa. Missä sä tällä hetkellä olet, Saija Palin? Mä oon itse asiassa kuule ajamassa kohti Seinäjoen tangomarkkinoita, että 3 päivän työ rupeaa me alkaa, että... No, Jaajolla... Mä tässä auringon lämmössä autossa menneen 300 kilometriä ja rapia päälle. No Jaajolla on nyt ollut, kun se on syönyt niitä pillereitä, niin silloin on ollut tämmöiset Kulosaaren tankomarkkinat. No ihan, mä haluaisin nähdä kyllä ehdottomasti ne tangot. Hei, me ei Juha ei enempää nöyryytä mua tässä näin kaikkien kuulen. Kiitoksia, oli ihana taas jutella ja sun kanssa ja ajele varovasti. Kiitos kovasti. Koita nyt selvitä niistä unista ja saada vaikka vielä toinen puoli kiloa sit tippumaan, niin ehkä ne unetkin sit loppuu. Oho! Sehän lähti, kato se puoli kiloa. Kasseista! Ei joku voi niin yhteydessä. No niin, moikka moi! Moi moi! Siinä lähti mun viimeiset mahdollisuudet saada niinku Saija Palin ikinä. Mieti! Se oli siinä. Hän rupesi kertomaan siitä, kun hänen isänsä oli kuollut ja hän oli sitten perinnyt heidän maatilan. Niin hän oli sitten jäänyt yksin sitä tilaa siihen pitämään. Ja sitten oli huomannut sitten, että heidän vanha heppakaakki linkuttaa toista jalkaa. No eipä mitään, soittanut sitten paikalliselle eläinlääkärille ja kysynyt eläinlääkäriltä, että moikka, että meillä on sellainen tilanne, että tämä vanha kaakki, niin täällä on etujalassa joku viala, että se ei saa koko ajan 3 jalalla eikä yksi jalka ota yhtään päälle. Lääkäri oli sitten sanonut, että hän tietää tämän hevosen tapauksen, että se on niin vanha hevonen, että sitä on turha rupea sitä jalkaa enää leikkelemään, että siitä ei tule enää kalua. Että tehdäänkö semmoinen... Ai joo, sitäkö sitä meinattiin tehdä? Että sun täytyy lopettaa se. Ja sitten tämä oli kysynyt, että anteeksi, että miten tämä tapahtuu, tämä homma sanoi, että ei mitään, että soita paikalliselle makkaratehtailijalle, niin ne hoitaa sen, jos ne saa sitten tehdä sitä hevosta makkaraa. Ja. No okei, mutta kuitenkin hän oli soittanut sitten paikalliseen makkaratehtaalle ja makkaratehtaalle oli sanonut, että ok, että minkä ikäinen tämä hevonen on. Ja sitten hän oli kertonut sitten, että kyseessä on vanha kaakki. Hän oli sanonut, että hän ei suostu lopettamaan sitä hevosta, koska se maksaa, mutta he voi tulla hakemaan sen hevosen pois sieltä ja haudata
ilmatteeksi. Mm-hmm. Johon tämä kaveri oli sitten, että no mitä sä nyt sitten tekee? No mihin sitten se autatte? No tuommoisen niin. HK siniseen. Niin. Sanoit, no hän soittaa, että soita ihmeessä tuommoiselle ihan niin kuin tämmöiselle hevosen niin kuin lopettajalle, on sitten lääkäri tai joku muu. Niin, tähän on muuten puhelinluettelo ihan täynnä. No semmoinen kyllä sitten löytyi, ja hän sitten semmoiselle soitti ja sanoi sitten, että mulla on tämmöinen vanha hevonen, että tätä pitäisi lopettaa, että paljonko se maksaisi, jos tulisit sen päästämään päiviltä tyylikkäästi. Ja tämä herra oli sitten sanonut, että 250-300. Markkaa. Ei, kun euroa. Euro. Ja tämä kaveri oli sitten... Toi mä kyllä... muuten rupean tappaa rahasta hevosia, sehän on tosi bisnestä. Niin, että toi on kyllä tosi kallista, että se oli pannut luurin kiinni ja sitten se oli soittanut sinne lääkärille ja sanoi sille lääkärille, että voisiko se lääkäri tulla antaa jonkun ruiskeen tai jonkun, että hän ei halua maksaa 300 siitä, että joku lahtaa ne hevosia. Lääkäri oli sanonut, että soita nyt... Anteeksi, että mä nauran. Tämä on ihan hirveä. Että soita nyt jollekin tutulle, jolla on haulikko ja hoida se sillä. Mutta hei, semmoinen pyyntö hänellä olisi vielä, että hän rupesi miettimään sitä konin jalkaa. Että on mun päähän. Niin, että konin jalkaa. Että sitten kun olet lopettanut tämän hevosen, niin viititkö sahaa sen oikein kipeän jalan irti, kuuntele, ja niin. Tuoda hänelle, niin hän voi lääkäri opetuksessa käyttää sitä jalkaa ja katsoa, mikä siinä on vialla. Okei. Okay. Okei. Okay. No sitten tämä kaveri oli selvä juttu, hän soitti ystävälle, joka oli metsästysseurassa, niin. Ja soitti ja kysyi sitten, että hänellä on tämä hevonen ja tämä pitää lopettaa, että pystyykö se lopettaa itse. Jolloin tämä kaveri oli sitten kysynyt, että onko sulla tuommoista pienoiskivääriä, ei ilmakivääriä, pienoiskivääriä. Sanoit, että on pienoiskivääri. Lopetetaan hevonen ilmakivääri. Että on pienoiskivääri. Sanoit, että se on yksinkertainen juttu. Katot korvista ja silmistä ristin ja suoraan 90 asteen kulmasta tästä edestä, niin lakaset siitä silmien väliin, niin se on hänessä. Apua. Jonka jälkeen tämä kaveri oli sitten ollut silleen, että no, hän hoitaa sen ja vetänyt katon röökin siinä, kattonut koni kaakkimusta silmiin ja vetänyt siinä sitten mielikuvitusviivan rastin. 20 vuotta rakastanut ja ratsastanut aivan. Sille. Katso sitten silmistä ja korvista viivaa, että se on tossa noin, ja laitto pienoiskivääriin skoten, latas sen siihen otsaan, ja bang! Hevonen putosi saman tien alas, ei mitään kärsimystä, ei mitään, hevonen putosi maahan ja jäi siihen. Jätkä oli siinä silleen, että hello! Että oikeasti, tämähän meni nätisti. Ei mitään hätää. No sit se kaveri oli siinä, että okei, mitä kaikkea mun piti tehdä, okei, joo. Se oli soittanut sitten niillä makkaratehtäille, että hei, mä oon lopettanut tämän hevosen, tämä voisi tulla hakea pois. Sen jälkeen sä ajattelin, että ai niin, sille hevoslääkärille, niin sille pitää ottaa se jalka. Ja se otti sen jälkeen sahan ja rupesi sitten sahaa sitä jalkaa pois. No, tilanne meni niin, että se meni lihasta aluksi nätisti läpi, mutta se saha oli niin tylsä, että iso luuta tästä näin, niin se ei pannut poikki. Jonka jälkeen sä ajattelet, että no ei mitään hätää, että hän hakee tuon sen pikkusen yksikätisen kirveen. Mitä veikkaat, kuinka paljon myydään tänä viikonloppuna Meatwurstia Suomessa? Hän hakee kirveä ja sitten sillä nakuttaa sen jalan pois. Mm-hmm. No hän lähti sitten kävelemään verstaalle ja meni, kunnes yhtäkkiä tuolta kuuluu hirveätä kolinaa ja pauketta ja ryskettä sieltä ladosta. Jonka jälkeen, herra hevonen on missä hän on, hän menee katsoa sinne niin hevostalliin, se on kiinni, mutta hevostallin takaovet on auki, mistä näkyy sitten pellolle, niin siellä tämä konimus kaakkimus, kato, yrittää linkuttaa eteenpäin, jolloin tämä kaveri on siellä, että ei herra jumala, se ei kuollutkaan siihen, ja hän oli vielä yrittänyt sahaa sen jalka, nyt hänen täytyy nopea tappaa se, ja sitten mies teki ratkaisun, se konimus kaakkimus sitten putosi siihen pellolle ja siihen makaamaan, hän kävi hakemaan pienen pätkän dynamiittia, meni juoksi, laittoi sen konimuskaakkimuksen niin kuin tähän kaulan viereen, sytytti sen, juoksi kauemmas ja PANG! Siihen loppui sitten kärsimys. Just. No ei se mitään, hän sitten istui. Sitten päätön hevonen hän istui sitten siinä. Nousi ylös ja. Hän sitten istui siinä vetiläs röökiin. No sitten tuli tämä Atrian mies sieltä. Tai en mä tiedä Atrian vai mikä hevos. Tämä makkaramies tuli hakea sitten sitä hevosta ja kysyi, että terve, sä olit lopettanut se hevosen, että onko se missä? Sano, että tuossa on pellolla. Me hakemaan tai sitä on tuolla vähän ympäri ämpäri. Mitä siellä sitä on jäljellä? Tuon naapurin pellolla on osa ja. Mut tommonen. Mä oon vähän semmoinen kaveri, että mulla on niinku, se on niinku iskuvaime, niin se, ne mun hermot, että mä kestän niinku semmoista natinaa ja kitinaa niinku pitkään, mutta sitten kun se menee se, että joku ajaa niinku, iskuvaimentimme pohjaan, niin sitten se vaan niinku ikään kuin autosta lähtee pohjaan. Joo. No, me istumme sitten taksissa, minä etupenkillä, hihaton paita, muutamia tatuointeja, kalju vitutuksesta kieltäen siinä vieressä. 2 metriä, 100 kiloa, ja sitten perhe takana, ja yksi lapsista niin kuin aloittaa semmoisen tasaisen niin kuin semmoisen napa-napa-napa-naputuksen, ja mä kuuntelen sitä aikani, ja
Sitten se vaan yhtäkkiä menee se vaimenin pohjaan. Oletko varma, että sä haluat kertoa tämän radiossa? Haluan. Ja nythän tietenkään niin mä en voi tätä alkaa huutaa, siis, koska se lapsi istuu siellä takana viistosti. Niin eihän mä nyt ala huutaa siihen taksin ikkunaan sitä, vaan mä alan huutaa sinne taaksepäin. Jolloin todellisuudessa mä huunan sen täysin ventovieraan taksikuskin korvaan, joka on täysin kielitaidoton. Ja mä aloitan sen niin kuin ihan tietysti kuin seinästä, niin kuin ilman mitään. Ei mitään tietysti niin kuin alkusalaatteja, vaan suoraan pääruokaa. Ja ihan hirveet raivari. Ja mä tajusin jotenkin, koska hänen silmät tuli aavistuksen päästä ulos, että hän oletti, että mä siis kritisoin hänen ajotyyliänsä. Ja koska takapenkki meni saman tien, se oli niinku ihan niin kuin ne olisi ammuttu kuoliaksi, niin se on täydellinen hiljaisuus. Mutta mä jatkoin sitä huutamista, koska mä pääsin vauhtiin, jolloin tämä taksikuski edelleen oletti, että mä huudan hänelle. Joo. Ja hän mietti sit sitä, että pitääkö hänen ajaa nyt kovempaa vai hiljempaa, se kokeili eri vaihtoehtoja. Ja tullaan hotellin siihen eteen, niin se oli siis, että onko sulle koskaan tullut taksikuski matkan jälkeen kädestä kiittämään? Mieti, se tuli, se Heba tuli sieltä taksista, otti mua kädestä, kahdella kädellä, niin kuin mun käden sen käsien väliin ja sanoi, gracias. Siinä on sulle vähän niin kuin Gran Canaria. Oho. Todella Gran Canaria. Halo. Joo, kuuluu vähän huonosti, ootko pahassa? Me ollaan merellä. Ai, te ootte merellä, mutta Greenpeace-numeron yritin soittaa. Joo, ootko se valkotukkainen pitkä poika? Oon, sä muistat mut vai vielä? Joo, sulla on ihan ääni. Joo, mä muistin esitellä, Jaajo Radio Suomiopilta tervehdys. Mun jäi, sä oot sama kaveri, joka tavattiin siinä akateemisen kirjakaupan nurkalla. Niin mä annoin sen meidän ihanan virkistävän esitteen sulle. Just joo. Ei sä kattonut niitä valaitten kuvia? Olen kattonut, on. Siellä on erilaisia elukkoja. Mitä mä voisin tehdä hyväksi viikossa esimerkiksi? Hirveä, kun siellä merellä tulee. Missä päin? Missä te ootte tällä hetkellä? Me ollaan Alaskassa. Ai, te ootte Alaskassa? Me ollaan etsimässä näitä 1 000 000 kiloa painavia sepöjä valaita täällä. Just joo. No on kivoja. Me tuodaan tää tuonne Kolera-altaaseen Helsinkiin. Mä oon kattonut luontodokumentteja, kyllä joo. Toi on hyvä. Mutta mitä maksaa? 36 euroa. 36 euroa mitä vuodessako? Viikossa. Mä luen sulle, Jari, mulla on täällä, jos sä annat 36 euroa meille viikossa, niin tämmönen maitovalas, yes. Se saa 6467 litraa jogurttia viikossa sillä hinnalla. Joo. Se on maitovalan suurta herkkua. Just. Sitten se saa myöskin tommosen rekka-autollisen sardine- ja tomaattikastikkeessa. Jep. 36 euroa viikossa. Ja sitten myös se saa viikonloppuna säiliöautollisen mustikkakeittoa siihen semmoisen kottikärryn koko se voinapin viikonloppu herkku, hyvän makuinen. Mä olin ajatellut, että mä lähtisin vähän semmoisella jollain pienemmällä summalla näin alkuun liikenteeseen. Onko niinku paljon sä voisit, Jari, maksaa? Vai jos mä vaikka 15 euroa, niin saako sillä kenellekään mitään? No sit mulla olisi tämmönen 15 eurolla, niin me voitais antaa 3 000 västäräkille suolihuuhtelu sillä hinnalla. Ja se on tosi virkeä västärä. Se menee hyvään tarkoitukseen. Kesä on tulossa. Joo, meillä on semmosia ihan pieniä pipettejä, millä me pystytään ruikkaamaan sinne västäräkin pyllyyn se neste. Ja sinne ei mene pitkään, kun se västäräkki menee langalle ja ruuttaa sen pienen suolen tyhjäksi. Ja sen jälkeen, se on, kun näet sen siivistä, se lentää niin paljon rennommin. Kevyemmin. Joo, ton mä ymmärrän, toi kuulostaa tosi hyvältä. Mä olin ite ajatellut tommosta 4 euroa viikko. 4 eurolla niin me pystytään tuhoamaan 3 tämmöstä kärpäspaperitehdasta Intiassa. No se, mä otan sen. Koska silloin jää hirveen paljon, pelastetaan kärpäsiä sillä. Joo, mä otan sen. Eli me lähetetään nyt kommandoryhmä Intiaan tuhoamaan 3 kärpäspaperitehdasta. Joo, ja mä laitan 16 euroa tämän kuukauden lopussa tilille. Kiitoksia. Eli hoidetaanko me nytten 3000 västäräkkiä yhden viikon ajan? Niin, saatte itse päättää, että mä annan 26 euroa. Kyllähän siellä toisaalta nyt rupes, jos mä annan... Ootas, tohon tuli valas vielä, mä vähän silitän sitä.
Jos tehdään he sittenkin semmonen juttu, että pystytkö se tinkii yhtään, että mä otan sittenkin ne västäräkit viikoksi. Viikko. Niinku 16 euroa. Jos sä maksat 2 euroa lisää, niin sä pääsit itse antaa ne peräsuoli ruiskiin. En mä Tomo joudu passaa nyt, mutta hei tota oikein hauskaa päivää teille sinne Alaskaan ja me jatketaan tästä eteenpäin. Mulla tuli heti itelle hirveän paljon parempi mieli. Jos on mahdollista, niin kummi västäräkkejä, niin voitte lähettää kuvia niistä. Joo, me voidaan lähettää, me otetaan yleensä videolle se. Hienoa. Kiitti sulle hei paljon. Hui. Suomiopin aamulypsy on taas semmosissa lukemissa kello-osalta, että Vuorisen Juha on saatu tänne studioon. Hyvää huomenta, Juha Vuorinen. Hyvää huomenta ja Jaajo Linnonmaa. Miten kun sulla on kuitenkin toi kirjallisuus ja itse kirjoittaminen lähellä sydäntä, seuraat kooppuksia, mitä tulee markkinoille? Totta kai, ja varsinkin Susanna Siepisen tuotanto on ollut mulle hyvin lähellä jalkoväliä. Joo, mä kävin katselemassa sun kotisivulta, mihin sä oot itse merkannut sun omat suosikirjat. Siellä oli Tiina Jylhän Elämänkerta, sitten Viivi Avelani Sinkkunaisen käsikirja, Susanna Kurosen Pääministerin Morsian kirja. Nyt sinne oli ilmestynyt sitten Susanna Sievisen Prinsessa 13. ja puoli päiväkirjaa. Yes. Puoli vaivakuntaa. Mitä puoli valtakuntaa. Se siis kirjan nimihän pitäisi olla Prinsessa ja vittu meni puoli hirsitaloa. Mutta se olisi ollut ehkä niin lähempänä totuutta, mutta toi on tietysti semmoinen asia, että tuolla tavalla sen pitää paukuttaa. Nyt tässä on heti semmoinen asia, missä mä vähän olen eri mieltä Susannan kanssa. Tietysti varmasti se, että kato, kun mä vähän olen jo siis, niin kuin sä olet kivasti kaikille kuuntelijoille kertonut, olen iässä, jossa harrastetaan senioriseksiä, eli olen jo 40 rajapyykin rikkonut. Tosin kyllä olen ihmetellyt yhtä ihmeellistä asiaa. Mä oon viime aikoina harrastanut enemmän seksiä kuin teininä ja kaikki saman naisen kanssa. Mutta tässä Susanna Sievinenhän väittää kirjassaan, että prinsessan seksi kestää ja kestää. Pystytystauon jälkeen se taas jatkuu. Mä sattumalta keskustelin tästä en oman vaimoni kanssa, joka tulee kuin Viagran putous hetkessä, kun mä hän ei vaan kosken. Eli meidän tapauksessa se ei todellakaan kauan kestä. Hän on ollut siitä kovin tyytyväinen. Sanoi, että paikat pysyy kunnossa, ja hirveän vähän hän ontuu. Mutta se, että mä juttelin sitten erään toisen naisen kanssa, joka on jo aikuinen nainen, erittäin näyttävä nainen, ja tästä ulkonäöstä habituksesta, pystyin päättelemään, että hän saa koska tahansa seksiä juuri niin paljon kuin hän sitä tarvitsee. Ja hän kyllä sanoi, kun me tästä asiasta keskusteltiin, niin hän kyllä sanoi sitä, että jos häntä joku jätkä laulattaa 2 tuntia putkeen, niin kyllähän siinä kohtaa sanoi, että kiitos ja näkemiin. Tämä oli niin kuin tässä. Kättelyt että, ja. Joo, että se ei ole kuulemma se juttu. Ja siis minun teesini seksistä on samanlainen kuin teesini huumorin tekemisessä. Kaikki se, mikä tapahtuu juuri ennen orgasmia, on tärkeää kuin se itse orgasmi. Miten sun oma, kun tässä on aika laajamittaisesti viime aikoina käsitelty meikäläisen seksielämää, niin saanko kysyä, että oletko se tämmöinen naulapyssymies, joka se on laakia vainaa vai hakkaa tuntitolkulla, kun ei vaan kerta kaikkiaan kuti suostu lähtemään? Hei, kyllä mä oon niitä kenkälusikkamiehiä kanssa. Joo. Mä nimittäin, mulla on kyllä käynyt kerran semmoinen tilanne, joka ei ollut hirveän mairitteleva. Kerro. Kerro. Kiitos. Kiitos tästä pyynnöstä. No mä kerron sen. Olin varsin nuori mies. Neitokainen oli sitten hankkinut pyynnöstäni tämmöiset seksikkäät alusvaatteet. Siinä oli sukkanauhaliivit sun muut. Ja mä ensimmäistä kertaa elämässäni olin tämmöisten kanssa tekemisissä, niin se oli kuin tämmöinen, tiedätkö, vanhainkodin ristipistotyö. 1, 2 ja vatsalle. Joo. Sitten se neiti oli niin kuin siinä, että mitä mun vatsalla on nyt? Mä muistatko mun ekaa kertaa, niin silloinhan tällä neidillä oli kans seksikkäät sukkahousut jalassa. Mä valitettavasti huomasin vasta puolessa välissä aktia sen. Tiedätkö mistä huomasin sen? No. Kato, aina sisään työntässä huomasin, niin varpaat kipristyy. Sanotaan näin, että sidostesukka kestää. Joo, en ole se. Mä oon pyrkinyt olen harrastamatta seksiä Mitä? Mennä. Se kerro. Mä oon pyrkinyt. Mä oon kyllä pyrkinyt välttämään harrastamasta seksiä semmoisten tyyppien kanssa, jolla on sidosten sun. Koska ne on miesten sukat.